Nythän on niin, että tässäkin maassa ja yleensä Pohjoismaassa jokainen teatteri kilpailee siitä, että kuka saisi minut niinku kiinnitettyä. Aha. Joo, siinä on vaan se vaikea puoli, että ei taho olla budjetissa niin isoihin liksoihin millään varaa, millään. Ahaa. Varmasti ymmärrät. Että... Ai se on siis niin kuin rahapuolesta kiinni siihen, se, on että sä et ole ollut teatterissa nyt viime aikoina. Niin kyllä. Joo, eikö toinen ole sentään tämä aamuunisuus, mikä oli väärin muista? Niin, mä olen sitä mieltä, että tässä voin kehittää teatterijohtajille vihjeeksi, että vois ajatella, että nuo harjoitukset, päiväharjoitukset alkaa siinä 17 maassa ja sitten yöllä näyteltäisi. Että se on... Joo, nyt mä muistakin. Vesku oli aikoinaan Turussa ja näytelmä alkoi kello 19. Hei, Vesku myöhästyi. Se on epähienoa kertoa tuollaisia. Vesku myöhästyi, hän sanoi yksi, että nukun rokuliin. Kyllä tämä on kuule tunnettu asia. Joo. Olemme yhdellä kiinnityksellä ollut tässä viime aikoina. Se oli sellainen... Maksimman tarpeeksi. No siinä kävi sillä lailla, että sain niin kolmea palkkaa. Se oli siellä oli pieni näyttämö ja sitten vähän suurempi näyttämö ja oikein suuri näyttämö. Niin. Ja mä näyttelin niissä kaikissa yhtä aikaa. Hetkinen siis. Siellä oli siis kolme näyttämöä ja kolme eri katsomoa sillä ja sitten oli ovet siinä aina välissä, väliseiniä. Minä tein tässä. Että siis yhtä aikaa näyttelit kaikissa? Joo, kato se käy meitä. Ai jaha. Ja siis oliko niin, että siis kaikissa oli oma yleisö myös? Että... Oli, kaikissa oli oma yleisö. Seinä välissä. Aivan. Joo, että yksi näki vain yhtä näytelmää vaan. Mutta siinä oli se vaikeus tietenkin, että... Mua ei oikein paljon ehditty nähdä työpaikalla, koska oli kolme kesälomaa ja kolme ruokatuntia. Tämä sosiaalinen etu. Siinä se on siinä. Just pulma tämmöis, että palkka on kolmen kertaa, mutta ei ollenkaan kerkiä töihin. Niin. Se on paha juttu. Mulla olisi, niin kun tässä on ollut pari tämmöistä surkeampaa sketsiä aluksi, ja kun tämä minun sisääntulo nyt tuli ja ohjelma varsinaisesti alkaa, niin... Joo, Simo, odota hetki, Simo, kyllä tämä ihan ilmeinen. Niin, mulla olisi nauhan pätkällä tästä... Joo, mutta onko semmoinen, että me nähdään siinä kaikki näytelmät vaiko vain kyllä. Yksi? Kyllä. Siinä on vain yksi ainoa huono puoli. Se on se, että ensimmäinen niistä on kielletty lapsilta. Sitten on kielletty 12-vuotiaalta ja sitten, tai 10-vuotiaalta. Ja sitten on kielletty 18-vuotiaalta se kolmas. Että voiko sitä näin televisiossa voi veivata? Nyt sattui kyllä niitä. Mä olisin juuri tässä seuraavaksi esitellytkin sellaisen laitteen. Kotikäyttöön tarkoitetun laitteen. Just tämmöiset tilanteet varten. Saanko minä pyytää sinut siitä ja tulepa sinä tänne, niin mä näytän, mikä on tämmöinen Istupa sinä nyt vaikka siihen niin. Ja istupa sinä sinne niin. No niin, ja nyt meillä on tässä tämmöinen kotikäyttöön tarkoitettu systeemi. Kun tulee näytelmä, mikä on kielletty alle 10-vuotiaalta, niin silloin istupas vähän enemmän eteenpäin. Noin. Niin silloin teemme näin. Ja kun tulee taas pätkä, mikä on kielletty alle 18-vuotiaalta, silloin teemme näin. Ja sitten kun taas molemmat saa katsoa, kun tulee vähänkin semmoista tuhmaa kohtausta, niin pannaan tuolta vähän piiloon. Ja sitten taas kun tulee pikkusen tuhimpa, niin pannaan täältä piiloon. Ja isi voi siis koko illan istua näin, ja kun tulee kerrosanoja, niin pumppailee tässä vaan näin, että saa tulla minkälaista näytelmää hyvänsä. Ja samalla isä saa vähän pidettyä kuntoa yllä, kun saa treenattua. Näin voidaan panna lisää tunnusta, että näitä mä käyn. Joo. Ai, kultaa, kello on kohta 8. Sinun täytyy mennä. Ai, voi näitä kirottuja aamuja. Me emme voi enää kauan jatkaa tapaamisia näin. Kui niin? Mieheni aikoo lopettaa yövartijan hommansa. Ei. Voi ei, se on hän. Äkkiä kaappiin piiloon. Taas on vatsa ihan löysällä. Lopettaisit sinä paljon ainaisen kittäämisen. Älä taas, Jukko, aloita heti. Onks mitään syötävää? Kahvi kiehuu just. Hae lehtiä, vie roskapussi ulos. Boris! Sinä salamurhaajista kavalin. Joku toit keisarin pää. Tässä. Läk! Mikä hajo? Viekää se todisteeksi hänen vehkeilevälle velilleen. Keisari on kuollut! Keisari on kuollut! Keisarin veli! Selkeä! Sekunniaksi! Sekunniaksi! Säästäkää tilkka viiniä, minä tulen vielä takaisin. Ja jo haisee kuin rankkiten. On siinä mies. Ei pysty viemään roskapussia sortumatta heti ryppäällä. Veikko, voit tulla ulos.
Se oli vain lehden jakaja. Voi hitto siis tätä mahaa. Se on vissiin taas ihan ripuli. Oi ei nyt se on, ei no äkkiä piiloon. Ihan löysänä. Saat tästä se rauhoittaa vatsa ja sitten lepää tähän se. Vuoris! Veren juonnittelussa. Joi, joi, joi. Juomme maljan. Ja Boris sitten kuolee keisarin kunniaksi. Mitä? Koska piilopulla makuuhuoneessakin. Voi tätä juopon vaimon osaa. Naapurin muija sanoi, että sulla on täällä vieras mies. Mies, mitä sitä siellä teette? Miksi sä tullut ajoissa töistä tänään? Uskotko, jos sanon, että ottelin turhaa bussia? Olet siis vaimoni rakastaja. Ja ryypänyt tietysti kaikki ruokarahat. En ole. Selityksiä, mies. Ja viikon yhtä mittaa juovuksissa. Jos saan hieman aikaa, niin selviän kyllä. Tosta kännistä et kyllä selviä, onhan se nähty. Ja tästä ette selviäkö vähän. Tuossa jaloillaan pysy. Hälytys, hälytys, veljet. Me olemme joutuneet vaiutuksen uhriksi. Hälytys, hälytys. Ei jos tuolla pillaan pysy, senkin renttu! Anteeksi, minä visin sinä tänne piilolinssini. Turvakin joukkoa. Parit tuopit otettiin kaverittin kanssa, ei sen pitäisi koko maailmaa kaataa. Odotas vähän. Laisesti tunnut minun luottavan, Fjodor. Mutta murhan tein vähän viime yönä päätöksen, että piinajuonti saa nyt riittää. Jos pyydän anteeksi ja sillä siisti. Ähän täällä on, siistiähän täällä. Ja pikku vaimo saikin oikein kunnon miehen vieläkö riittää tapettavaa. Fjodor. Kun on tappamisen makuun päässyt, ei malttaisi millään lopettaa. Ja jos ei ole, ei sitten muuta kuin hyvästi tuntuu menevillä naapureillakin. Ovat ostaneet uuden auton. Mutta elä huoli. Kyllä me samanlaisen saamme. Paha nähdä, että kaikki vielä kääntyy tietenkin avioliitossa hyvin käältä tultua, niin menemmekin pikkuvaimoa yhdessä vaikka saunaan.